Kestävämmän elämän puolesta myös minä olen koettanut tehdä valintoja. Hyvin yksinkertaisia, ei ehkä niin kauhean suurieleisiä, mutta kuitenkin sellaisia, jotka itselleni tuntuvat tärkeiltä. Haluan sammuttaa valot lähtiessäni sisätiloissa jostakin huoneesta. Pyrin suosimaan joukkoliikennettä ja mahdollisuuksien mukaan kävelemään paikasta toiseen silloin, kun välimatkat eivät ole liian pitkiä. Myös ruokavaliossa haluan kiinnittää enemmän huomiota kasvispainotteisuuteen ja ympäristöystävällisyyteen. Monilla eri asioilla on merkitystä siinä, millaiseksi elämä kokonaisuudessaan muodostuu, ja siksi myöskin minun valinnoillani on merkitystä, ja siksi myös jatkuvasti haluan miettiä sitä, millä tavalla näitä valintoja on jalostettava. Toivoa minulle antaa ilmastonmuutosta ja monia muita uhkia ajatellessa havainto siitä, että ihmiskunta on selviytynyt monista kriiseistä. Havainto siitä, että ihmisillä on kyky niin halutessaan löytää ratkaisuvaihtoehtoja akuutteihin juuri käsillä oleviin ongelmiin. Tämä tuo minulle toivoa myös siitä, että me ennen pitkää löydämme keinoja yhä tehokkaammin vastata myös ilmastonmuutoksen aiheuttamiin kysymyksiin. Ja kyllä sitten toivoa minulle kristittynä tuo myös se Jumalan lupaus, jonka mukaan hän antaa sekä tulevaisuuden että toivon. Sillä nämä kaksi kuuluvat aina yhteen, tulevaisuus ja toivo. Ja vielä se, että ne ovat lahjaa Jumalalta. Haluaisin kannustaa ihmisiä, lähimmäisiäni, katsomaan tulevaisuuteen rohkeasti ja valoisasti. Meidän ympärillämme on paljon sellaista, mikä aiheuttaa pelon tunteita, ehkä jopa ahdistustakin ja jollakin tavalla suurta epävarmuutta sen suhteen, että miltä tulevaisuus näyttää. Tulevaisuus on kuitenkin avoin. Toisin kuin menneisyyteen, johon emme voi vaikuttaa, tulevaisuus on avoin ja me voimme tehdä siihen muutoksia. Nykyiset valintamme vaikuttavat siihen, millainen tulevaisuus tulee olemaan. Ja siksi, niin kauan kuin tämä mahdollisuus on meillä olemassa, meillä on myös toivoa.